Tervehdys Inderes TV:n katsojat. Kaverionista julkaistiin tänään korotettu ostotarjous Tritonin toimesta ja haastattelussa on Tritonin edustaja Mikael Aro. Mikael, korotettu ostotarjous. Voitko vähän kertoa spekseistä? Joo, me tarjottiin 8,95 € osakkeelta. Se tarkoittaa sitä, että tähän kilpailevaan Bainin tarjoukseen niin se on 11,8% korkeampi tarjous. Onko tässä minkälaista aikatauluarvioja? Tämä on ihan käteisenä puhtaasti käteen. Se on käteisenä, joo. Me haluttiin, että se on täysin selkeä. Kaikki ymmärtää. 895 on helppo muistaa. Meillä on sellainen aikatauluarvio, että tämä closing olisi todennäköisesti Q3 tai vaihtoehtoisesti Q4, jos ei päästä aikaisemmin sitten viranomaisten kanssa yhteisymmärrykseen. Mutta että Q3 on se todennäköinen arvio. Mä kysyn kohta noista viranomaista lisää. Sitä ennen teillä oli eilen illalla muistaakseni tiedot, että käytte suoria neuvotteluja nykyisten omistajien kanssa, niin pystyykö kommentoimaan niitä neuvotteluita yhtä enempää tässä? Joo, me kerrottiin, että me aloitetaan semmoiset niin kuin eilen illalla ja sitten myös tänään aamulla kerrottiin, että me jatketaan niitä. Ja mehän tosiaan aamulla kello 9 kerrottiin, että me omistetaan 13,8%. Niin nyt sitten kerrotaan siitä sitten myöhemmin, kun siitä voi enemmän kertoa, mutta tosiaan ollaan nostamassa lisää. Minkä takia te nostitte omistusosuutta? No se tietysti kertoo siitä, että me uskotaan tähän yhtiöön. Me halutaan omistaa Caverion ja me ollaan koko ajan sanottu näin. Ja oikeastaan niin kuin, nyt tehdään niin kuin on puhuttu. Niin se on meidän mielestä niin kuin erittäin hyvä tarjous osakkeenomistajille ja me ymmärretään hyvin, minkä takia he on siihen tarttunut. Mikä tilanne teillä on tällä hetkellä ne viranomaisten hyväksytyprosessien kanssa? No ne kaikki etenee tosi hyvin. Niin kuin me on tänä aamuna kerrottu, niin ihan niin kuin silloin sanottiin 10. päivä tammikuuta, niin nyt helmikuun lopussa toistetaan täsmälleen sama viesti. Eli me on käyty kilpailunomaisviranomaishyväksyntä, niin se on tuolla Euroopan komissiossa. Siellä keskustelut on käynnissä oikein hyvässä mallissa. Kaikkien muiden maiden osalta odotetaan ihan yksinkertainen prosessi komission kanssa. Suomen osalta me on proaktiivisesti sovittu, että käsittely tulee tänne Suomeen. Siinä on sovittu niin kuin Suomen viranomaisen, Euroopan viranomaisen ja meidän kesken. Ja liittyy siihen, että Suomen viranomainen on tosi hyvin perillä tästä alasta. Me ollaan aikaisemminkin täällä kilpailuviranomaishyväksyntiä tehty ja siitä syystä niin kuin heillä on parhaat mahdollisuudet niin kuin arvioida tämä tosi nopeasti. Bain Consulting ehkä yksi keskeisimpiä argumentteja, minkä takia he olisi parempi, minkä takia heidän ostotarjous olisi parempi, on ollut se, että Tritonhan omistaa Ruotsissa Caverionin verrokin Assemblin, ja he on ajatellut sen niin, että se käytännössä hidastaa tai torppaa viranomaista, tai viranomaista tulee torppaa tuon kaupan, tai ainakin toi viivästyy, niin miten se kommentoisi tätä väitettä? Ja sitten toisaalta niin näissä yleensä on mennyt tosi pitkään, niin onko tuo realistinen aikatauluodotus tällä hetkellä? Se on täysin realistinen. Se on se, mikä me on käytetty parhaita asiantuntijoita joka maassa tekemään tämä arvio. Ja nyt samat asiantuntijat näiden kaikkien viranomaiskeskustelun jälkeen, jotka meillä on käynnissä nyt eri maissa, niin toistaa sen saman. On muistettava tietysti, että sä et pysty tekemään, Bain ei pysty tekemään sitä arviota, jos totta puhutaan oikeasti. Kysymys on siitä, että tarvitaan yksityiskohtaiset tiedot alueittain, ja toimialoittain, putkiremontit, sähköremontit, kaikki. Ja heillähän niitä tietoja Assemblinista ei ole, koska ne ei ole julkisia. Niin siitä syystä niin kun heidän arvionsa on tämmöinen niin kun heitto, jolla on tarkoitus hämätä osakkeenomistajia. Niin täytyy myöntää, että mä oon osasta niistä väitteistä yllättynyt, että ne on täysin harhaanjohtavia. Että me ollaan itse tätä analysoitu, me ollaan ainoa, kellä on tämä kaikki data, plus tietysti nyt viranomaisilla, ja kaikki ne keskustelut, mitä käydään, niin viittaa tähän samaan lopputulemaan. Q3, ehkä Q4, ja ilman minkäännäköisiä suuria ongelmia. Suomen osalta se on tarkempi käsittely tietyillä alueilla Suomessa, tietyillä pienillä toimialoilla, niin siellä se on varmaan niin kuin tarkempi paikka, mutta viranomainen täällä tuntee tämän alan tosi hyvin aikaisempien hyväksyntien johdosta ja siitä syystä he ovat erittäin kykeneviä arvioimaan tämän tilanteen. Aivan. Jäädään sitten siitä odottaa lisää. Sitten edellytyksenä läpimenolla edelleen yli 90% saaminen haltuun yhtiön osakkeista ja äänistä, niin onko teillä minkälainen tilanne konsortion perheiden, Herlin ja Ehrnroothin tukia? Onko hallitus, Caverion hallitus ei ottanut vielä kommentoida tuota?
Niin, siis mehän on oltu kaverin omistajana aikaisemmin, eli vuodesta 2016 vuoteen 2020 me oltiin 3. suurin omistaja näiden perheiden kanssa ja tehty aina heidän kanssa tosi hyvää yhteistyötä. Mä en millään lailla huolissani, etteikö pystytä myös heidän kanssa niin kuin asiaa ratkomaan. Tällä hetkellä mitään keskustelua ei voi olla käynnissä, koska meillä on kilpailevat tarjoukset ulkona. Ja se on tietysti täysin selvää, että niin kuin tarjoajat ei voi keskustella. Aivan. Uskotteko te saavanne tuon hallituksen tuen tälle parannetulle tarjoukselle? Ja kyllähän nyt Kaverinen hallituksen on viimeistään niin kuin otettua pois se niin kuin suosituksensa sen Bain-tarjoukseen. Et kyllähän tietysti kaikki on nähnyt tämän prosessin aikana, että niin hallitus esimerkiksi ei ole koskaan kontaktoinut ketään muita tarjoajia ja ottanut yhden tarjouksen vastaan. Ja sitten sen jälkeen prosessi on mennyt niin kuin on mennyt, niin kuin johtuen siitä, että me ollaan oltu niin aktiivisia. Et kyllähän nyt mun mielestä on niin kuin päivänselvää, että heidän on kerta kaikkiaan pakko miettiä vihdoin ja viimein niin kaikkia Kaverinen osakkeenomistajia ja ottaa pois se suositus sieltä toiselta tarjoukselta. Meillä on nyt 11,8% korkeampi tarjoushinta ja myöskin meillä on, me ollaan niin kuin aamun tilanteessa toiseksi suurin omistaja. Hyvin voi olla, että se muuttuu vielä tässä päivän aikana. Ja sitten me ollaan todella näytetty, että me ollaan komittoituneita tähän kauppaan ja me tullaan tämä kauppa klousaamaan. Niin kyllähän eihän Kaverinen hallituksella ole muuta vaihtoehtoa. Ihan viimeisenä, niin teille ilmeisesti ei ole siis se vaihtoehto, että jäisitte omistajaksi ja Kaverion jäisi pörssiin. Mä muistan viimeksi Bainin edustajan haastattelussa, niin vaikka heillekin on haluttu tietysti ottaa se ulos pörssistä, niin se näytti olevan vaihtoehto myös, että se voi jäädä sinne, mutta haluatte sen jonkun. Joo, meidän on tarkoitus kehittää Kaverion ja yksityisenä yhtiönä poissa pörssistä. Se sitten, mikä se polku sinne vie, niin se on sitten niin kuin toinen kysymys. Kiitos Mikael näistä kommenteista. Jäädään katsoa, miten saaka kehittyy. Absolut. Joo, kiitoksia.